siinä on kyse sellaisesta joukosta, jotka niin kun, varsinkin tässä nykyisessä yhteiskunnassa niin jatkuvasti miettii sitä, että mihinkä voi luottaa. Voiko luottaa kavereihin, voiko luottaa vanhempiin, voiko luottaa opettajiin, voiko luottaa kouluterveydenhoitajaan ja ketkä on ne aikuiset, joihin voi nojautua. Että on kyse sellaisesta joukosta, jonka luottamus täytyy aikuisten ansaita, näin mä ajattelen. Ja sitten jos miettii järjestöjä, niin se on se sama tilanne järjestöjen kesken, että kuka luottaa kehenkin. Kenenkään järjestön toiminta on jonkun toisen mielestä sellaista, jota kannattaa jo sivusta lähteä tukemaan tai johonka olisi itse valmis ohjaamaan esimerkiksi omia nuoriaan. Ja sitten jos miettii sitä, että meidän järjestöt on hyvin eriytyneitä no lähtökohtaisesti, jos mietitään harrastejärjestöt, meidän seurakuntien toiminta, kuntien toiminta, siellä nuorisotoiminta, sitten erilaiset muut valtakunnalliset järjestöt, niin ne toimii hyvin omillaan ja heidän asiakaskuntansakin on tietyllä tavalla valikoitunut. Niin nyt kysymys kuuluu, kun tehdään yhdessä, niin ollaanko valmiita lainaamaan asiakkaita toiselta toiselle tai ohjaamaan toisten luokse. Ja niin kauan aikaa, kun ei luoteta toisiin, niin tätä lainaamista tai ohjaamista ei tapahdu. Ja siinä mielessä järjestöjen yhteen kokoontuminen ja yhdessä miettiminen on hirvittävän tärkeää, että ne siellä toimivat aikuiset löytäisivät sen luottamuksen suhteessa toisiinsa. No sitten tähän tulee tietysti myös tämä talous, että kun monet järjestöt, varsinkin valtakunnalliset, niin saavat myös yhteiskunnan rahoitusta joko Rahiksen kautta tai jostakin muualta. Ja sitten on niitä pieniä toimijoita, jotka hankkii rahoituksensa joko tämmöisenä henkilöiden antamana avustuksena tai kunnan avustuksena. Eli taistellaan myös samoista rahoista, jolloin sekin on semmoinen iso asia, että kuinka pitkälle uskalletaan järjestössä viedä sitä yhteistyötä niin, ettei siinä mene ikään kuin ne rahavirrat sekaisin. Ja nämäkin on semmoisia tärkeitä asioita, joita pitää huomioida silloin, kun mietitään yhdessä tekemistä. Kun joka ainoa lantti, mikä järjestötoimintaan tarvitaan, niin se todella tarvitaan. Et sitä ei ole varaa menettää. Et siinä mielessä tämä yhteistyökin on sellaista taiteilua, että mihin se raja vedetään. Tosiasia on kuitenkin se, että jos meidän tämä eriytynyt järjestelmä niiden järjestöjen kohdalla, jotka on nuorten kanssa tekemissä, jatkuu, niin siihen väliin putoaa nuoria. Koska kukaan ei tavallaan heistä huolehdi. Ja siinä mielessä se yhteisen agendan löytäminen on minusta hirvittävän tärkeää. No sitten tähän liittyy nämä tavoitteet. Et jos mietitään järjestöjen tavoitteita ja toimijoiden tavoitteita, niin siellä voi olla ylätavoite, nuorten hyvinvointi yhteinen, mutta ne tavat, millä siihen pyritään, ne voi olla hyvin erilaiset. Jos ajatellaan esimerkiksi urheiluseurat, niin toimii hyvin erilaisella agendalla kuin sitten esimerkiksi seurakuntanuoret tai nuorisotoimi. Et siihen liittyy niin se semmoinen fyysinen aktiivisuus eri tavalla. Että jos me löydettäisiin mahdollisimman paljon semmoisia yhteisiä tavoitteita ja myös keinoja, millä sinne päästäisiin, niin nuoret pysyisivät mukana. Mutta kun tänä päivän tilanne on minusta se, että nuorilta tämä yhteiskunta vaatii aivan hirveästi, hirveän monenlaista ikään kuin aktiviteettia ja osallistumista ja osaamista, niin jos se heidän henkilökohtainen elämä on kanssa semmoinen, jossa heidän pitäisi pystyä kauhean moneen asiaan, niin kuka siihen pystyy? Ja sen takia, jos olisi mahdollisimman paljon semmoisia yhteisiä tarttumapintoja nuorille, niin ne osaisi tulla eri paikkoihin. No sitten se vanha sanonta, että pyörää ei tarvitse keksiä uudelleen. Kun on valmiita malleja eri toimijoilla, niin niitä pitäisi jakaa auliimmin toisille. Ja tavallaan kuvantaa, että tällaista on meillä ja tämä on toiminut ja tämä ei ole toiminut, älkää hakatko päätä seinään turhan takia, että jaettaisiin reilummin niitä asioita. Mutta kun meillä on tämä kilpailuasetelma myös eri toimijoiden ja järjestöjen välillä, niin mielellään ei kerrota hyviä kuvioita. Ja nyt kun on tämmöinen yhteinen tapaaminen, tämä voisi olla yksi alku sille, että oltaisiin reiluja kavereita myös järjestöt toisillemme.
ja kerrottaisiin, missä voisi onnistua. Koska se kaikki olisi palvelu meidän nuorille ihmisille. Jos mietitään sitä, että millä tavalla järjestöt löytäisivät toisensa, niin jonkun pitäisi olla siinä niin vetämässä. Niin kauan aikaa, kun on kyse kuntalaisista, meidän nuorista, niin mä näen, että kunnalla on aika iso vastuu siitä, että millä tavalla se huolehtii, että kaikki kuntalaiset saavat niin tietyt asiat niin käyttöönsä. Ja jos mietitään järjestön toimintaa, kun esimerkiksi Siilijärven kunnan alueella on tosi paljon järjestöjä, niin se pitäisi lähteä niin perin, että järjestöt pystyisivät keskenään katsomaan, että miten ne saisivat sellaisen porukan koolle, joka voisi olla tällainen niin kuin, keskusteluryhmä tai vietintärukkanen, johon sitten tulisi kunnalta, onko se sitten nuorisotoimesta viranhaltija, joka olisi yhtenä linkkinä kunnan puolesta katsomassa, että mitkä on esimerkiksi kunnan tavoitteet nuorten osalta ja mitä pitäisi saada aikaisiksi. Ja yhdessä sitten mietittäisiin, että millä tavalla nämä järjestöt saataisiin sen yhteisen tavoitteen eteen. Jos ajatellaan, että kunnan valtuutetut tekee strategian joka vaalikaudeksi, niin sinne ne määrittelee, että mitä esimerkiksi Siilijärven nuorten osalta täytyy tapahtua. Niin se kunnan virkamiehen yksi tehtävä olisi saada myös järjestöt huomaamaan ne tavoitteet, mitä kunta on asettanut ja miettimään yhdessä, että miten päästäisiin eteenpäin. Että tämmöinen yhteinen elin, se ei tarvitse olla mikään hirveän virallinen, mutta kuitenkin niin, että järjestöt ovat hyväksynyt keskenään ne henkilöt, jotka siinä porukassa olisi. Ja yhdessä väännettäisiin sitten se, että me saataisiin kuntaan sellaiset toiminnat järjestöjen näkökulmasta, jotka vievät eteenpäin sitä yhteistä tavoitetta. Eli siinä on varmasti niin kuin yhteisiä toimintatapoja, mutta ennen kaikkea se, että mihinkä päämäärään pyritään. Ja jolloin tavallaan pystytään haravoimaan sitten ne nuoret, jotka jäävät kaiken ulkopuolelle, koska ne väliinputoajat on se kaikkein suurin huolenaihe meidän yhteiskunnassa. Ei välttämättä ne nuoret, jotka käyvät 5 eri harrasteryhmässä, mutta ne, jotka ei tahdo päästä mihinkään. Sen joukon keräämiseksi me tarvittaisiin myös sitä yhteistä näkemystä. Eli minä näen, että kunnalla olisi tässä, niin kuin, voisiko sanoa, että vastuu, mutta iso tekemisen paikka ja mahdollisuus saada järjestöt yhdessä katsomaan eteenpäin. Kun vielä kunta myöntää avustuksia eri järjestöille. Tavallaan vahtimaan vähän sitä, että mihin ne rahat menee ja käytetäänkö ne siihen tavoitteeseen, mitä kunnassa on yhdessä sovittu. Jos mietitään nyt sitten tätä tämän päivän agendaa näiden nuorten osalta, niin mä olisin tosi ylpeä, että Siilijärvellä olisi tämmöinen järjestöjen ja kunnan yhteinen pöytä. Onko se sitten pyöreä tai soikea, mutta joka tapauksessa semmoinen pöytä, joka yhdessä vastaisi siitä, että jatkossa siilijärveläiset nuoret pääsevät erilaiseen toimintaan mukaan riippuen siitä, että mikä se heidän tilanteensa on. Mä näen, että tämmöisen pöydän niin vetovastuu, niin se on niin järjestöillä, koska järjestöjen täytyy löytää se yhteinen ajatus ja näkemys siitä, että minne he ovat pyrkimässä. Sitä ei voi sivusta ikään kuin sanoa, että teidän pitää näin toimia, vaan se pitää löytää niin sisältä käsin. Ja kun se löytyy sisältä käsin, niin silloin se tarkoittaa sitä, että järjestöt luottaa toisiinsa ja arvostaa toisiaan. Ne näkevät niin kuin ne omat paikkansa ja näkevät myös toisten paikat, jolloin tavallaan voi ruveta neuvottelemaan sitten niin kuin kunnankin kanssa ja sitä kautta ehkä valtion kanssa, raha-automaattiyhdistyksen kanssa siitä, että me saataisiin niin kuin isompia hartioita taloudellisesti myös sitten nuorten toimintaan. Ja kun mä oon Siilijärveä seurannut niin pitkään, niin mä oon niin täysin vakuuttunut, jos täällä päätetään, että tämmöinen toiminta perustetaan, niin se tulee onnistumaan. Ja tämän saman tapaista mä toivoisin, että joka kunnassa mietittäisiin, koska kuntakohtaisesti täytyy pohtia se, että mikä siinä ja siinä kunnassa on sen oman kunnan nuorille se kaikkein tärkein asia, ja missä meidän täytyy yhdessä onnistua, jotta nämä nuoret voisivat sijoittua yhteiskuntaan ja löytää sen oman tulevaisuutensa ja luottaa siihen, että heitä arvostetaan ja heihin luotetaan. Hyvää seminaaripäivää kaikille.